No niin, tuli tässä mieleen tuo homma, että tässä keikka on tyrkännyt kyllä mukavasti tota niin tässä, että tota on tullut tänä vuonna peräti yhdellä keikalla tos, mutta mä oon tässä näin niin muuten nyt tehdä keikkatauolla. Sehän riittää, kun on kyllä hyvä keikka, että kyllä paljon kävijöitä, että ei tarvitse loppuvuonna käydäkään. niin no. Tietysti se on vähän huono homma, että jos lippuriskihomma olisi, niin ei oikein lyö leiville. Joo, siinä tehdään kuin viitaan keikkaa. Niin. Kyllä on hyvät hankkeet teillä. Oli joo. Se oli kova keikka, mutta se lähti sen jälkeen Espooihin muistakin sitten siihen joo. Ja sitten niin sen jälkeen oli muista Vantaalla vielä keikka. Itse jäi vielä verottajallekin jotakin. Joo, kyllä. Joo, tosiaan meikäläinen tossa yhden konsertin keikan terassilla kävi vetämässä tänä vuonna ja nyt on ollut vähän taukoa, vähän keikkatauolla muuten tässä sitten niin. Mutta ei ja siitä. Se oli menestysjuttu. Se oli menestys, kyllä hyvä meininki oli. Mutta turha sitä liikaa rasittaa itseänsä noilla niin, äkkiä ihmisiä äänellään tuolla, että hyvä niin pitää vähän taukoa, ettei Ei ole kukaan yhdestä tuumannut, että navetassakin on pari peäni, niin se ei ole vielä. Joo, ei ole sanotaan, lehmät ammuu vielä kovempaa. Joo, kyllä sitä kun huutaa kovaa äänellään, niin vetää korkealle ja kovaa, niin karkottuu lopukki asiakkaan. Mutta ei mitään uutta keikkaa odotellessa. Toivottavasti ensi vuonna on ainakin se yksi keikka. Otatko lippuriskekeikkoja vielä? En tiedä, pitää katsoa. Kyllä se voisi olla ihan kovakin juttu joskus. Uimille Ansilla uimatoimista kattaa 24 pinnaa vai paljonko? Eikö teille melkein se 3 euroa per pää? Ei kyllä jäänyt varmaan sitäkään, jos verot otti pois, niin sitä varmaan olisiko euromiehen. Kyllä, halpaa ajaa Etelä-Pohjanmaalta Virroille noinkin hyvissä hankkeissa. Niin, kyllä. Oli eri touhu. Oppia ikä kaikki. Joo. Kyllä. Joo, tässä on lupaista hommaa, että voi tehdä niinku hommaa niinku näinkin päin. Näinkin päin, niin kuin se sanoo se joku. Joo. Tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laihtuu.